Seuraavaksi tontille tuli sitten vedenkäsittelyyn liittyvät jutut, eli Vestelliltä biopuhistamo ja umpisäiliö. Eli kun mitään kunnan verkostoja ei ole olemassa, niin nämä asiat pitää silloin hoitaa itse. Ja tämä Vestelin biopuhdistaja kolmonen puhdistaa siis veden, joka tulee suihkusta, ja keittiöstä. Ja kun se vesi tuossa puhistuu, niin sen jälkeen se voidaan laskea sitten takaisin luontoon ja sitä vettä ei tarvi silloin mihinkään tonne varastoida. Eli tuo varsinainen puhistaja laitetaan tuonne maan ja sen perään tulee sitten tuommoinen imeytyskenttä ja sinne pannaan sitten sepeliä ja suoratin kangasta, että maanekset ei sillä sekoitu ja näin me saahan tämä asia sitten hoidettua tuolla. Ja sen jälkeen kun kaikki on tuolla maassa, niin pannaan routa eristettä reippaasti tietysti päälle siihen, ettei siellä systeemit jäädy ja sen perään sitten vielä maata ja sitten tasotellaan ja tonne se sitten mukavasti maastoutuu. Ja viereen asennetaan sitten tuo viiden kuution umpisäiliö ja siihen menee sitten kaikki WC-pöntön kautta tuleva tavara ja sitä ei sitten lasketa enää tuonne luonto puhistella, vaan se varastuu tuohon umpisäiliöön, joka voidaan sitten tietyn välein aina tyhjentää. Säiliö kiristetään tuonne maahan tuommoisella kankaalla, se vedetään tuon säiliön yli ja... Puristetaan hiekalla tavallaan tiukaksi sitten tuonne, että se ei lähde sieltä maanalta sitten nousahtelemaan. Sielläkin tehdään taas täyttöjä ja maata tiivistellään koko ajan, ettei se painahtele siinä sitten ajan saatossa. Ja tehdään maanaa öö, sitten noille viemäriputkille, jotka tulee tuolta rakennuksesta, jotka tuo sen varsinaisen veden. Ja ne kun peitellään, niin päälle tulee myöskin niihin sitten routaeristettä, että ne pysyy talvellakin siellä sitten sulana. Noin se lappilaisena käsityönä hienosti sieltä valmistuu ja sen jälkeen taas maita päälle ja kaikki tuonne sitten piiloon.